Hyvää keskiviikkoaamua, hyvä kuulijani. Raamatun mukaan Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Mitä se tarkoittaa? Olisiko sitä, että hän antoi ihmiselle kyvyn luoda uutta, tuntea ja rakastaa. Luomakunnan kauneus kertoo, että myös esteettisyyden tajun täytyy olla jumalallinen ominaisuus. Jumala antoi ihmiselle myös melodioiden, rytmien ja harmonioiden tajun, joita ilman ei olisi musiikkia. Sekin lienee osa Jumalan kuvaa ihmisessä, koska raamatun kuvausten perusteella Jumalan luona taivaassa soi kaunis musiikki. Jumala antoi käyttöömme monenlaisia upeita asioita, kuten kaiken elollisen luonnon, alkuaineet ja lukemattomat niiden väliset yhdisteet ja reaktiot, jotta me niitä hyödyntäen voisimme käyttää kykyjämme kaikenlaisen uuden luomiseen. Samoin monet luonnonilmiöt, kuten vaikkapa sähkömagnetismi, jota ilman eläisimme yhä keskiajan yhteiskunnassa ilman sähkövaloa, moottoroituja liikennevälineitä, tietotekniikkaa ja tätäkin nettiaamuhartautta. Jumalan kuvana ihminen on tarkoitettu tekemään hyvää, mutta syntiin lankeemus pilasi kaiken. Äskettäin vietetyssä Oscar Kaalassa parhaan elokuvan palkinnon sai elokuva Oppenheimer, joka kertoo ensimmäisen atomipommin kehittämisestä. Elokuvan pohjana olevat tositapahtumat ovat surullinen esimerkki syntiin lankeemuksen seurauksista oli juuri keksitty mullistava tapa tuottaa energiaa halkaisemalla uraaniatomin ydin. Mutta sen sijaan, että löytyä olisi käytetty energiantuotantoon ihmisten auttamiseksi, siitä kehitettiinkin kaikkien aikojen hirvittävin joukkotuhoase. Miten kaukana syntiin langenneen ihmisen viisaus onkaan Jumalan viisaudesta ja kuinka perusteellisesti Jumalan kuva ihmisessä tärveltyi Jumala luo elämää, kun taas langenneen ihmisen nerokkaimmat ideat tähtäävät elämän tuhoamiseen. Apostoli Paavali toteaa Efesolaiskirjan toisen luvun jakeessa 10. Mekin olemme Jumalan tekoa, luotuja Kristuksen Jeesuksen yhteyteen toteuttamaan niitä hyviä tekoja, joita tekemään Jumala on meidät tarkoittanut. Miten Jumalan kuva meissä voisi näin eheytyä, että me sittenkin pystymme käyttämään upeat mahdollisuutemme hyvän tekemiseen. Avain on Jeesus Kristus. Hän voi johdattaa pimeydestä valoon. Hän on tie, totuus ja elämä. Hänen yhteydessään, hänen ominaan voimme elää rohkeasti ja tehdä hyvää Jumalan kunniaksi ja lähimmäistemme parhaaksi rukoilemme. Rakas taivaallinen Isä, kiitos kaikista hyvistä lahjoista sijoita olet meille antanut. Johdata meitä ja varjele meitä tänään. Anna meidän elää Jeesuksen yhteydessä sitä elämää, johon sinä olet meidät tarkoittanut, ja tehdä niitä hyviä tekoja, joita olet meille tätä päivää varten edeltä valmistanut. Aamen.